No niin, ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Se on Jabba tässä. Jatketaan FIFAa pitkästä aikaa, ja tämän kanssa onkin ollut sitten ongelmia. Ja tämä on se syy, minkä takia mulla meni motivaatio tuossa välissä. Eli homma oli niin, että jotenkin mulla OPS kusi sillä tavalla. Asetukset piti olla kohillaan, mutta ei sitten kuitenkaan ollut. Ja mä kuvasin 2 jaksoa tätä alle, ja sitten toisaalta kun mä niitä yritin editoida, niin nehän sitten lakitti aivan helvetisti. Eli toisaalta meillä jäi nyt niinku 2 jaksoa välistä. Ja oli vielä muuten ihan niinku ok matseja. Tuossa olisi ollut tuo Dortmundin peli, mikä näkyy tässä. 1-3 voitto. Aivan uskomaton peli. 1-0 tappioasemassa oltiin. Ja 10 minuutissa kammettiin 3 maalia ja voitettiin se peli siinä. Ja sitten oli joku Eurooppa-liigan peli, olisikohan se ollut tuolla tuo 1-1 Malmöötä vastaan. Tai joku, en muista enää. Niitä nyt ei oo. Ja niissä olisi totta kai ollut tarkoitus kysyä, että mitä me tehdään, koska meillä on tammikuun 1. päivä, siirtoikkuna auki. Meidän budjetti tällä hetkellä 7,5 miljoonaa, ei oikeastaan siis mitään. Että onko vaan ensi kauden vahvistamista tällä hetkellä, vai mikä on meillä ajatuksena. En muista, että näkyykö Herreran loukkaantuminen, kun se näyttää olevan täällä vielä kokoonpanossa, mutta tosiaan Herreran loppukauden sivussa siinä tuli joku pikku tälli. Oliko 7 kuukautta pois tyylin tai jotain. Tässä kuviksen katsoa, että löytyisikö joku ihan huikee right wingi. Huikee 7,5 miljoonalla. Rafin. Voisi olla aika kova CM meille. Mitsikö tämä Di Maria niin hias? Ja sitten vielä kun se tuli semmoista vuoden päästä, niin se on vielä hittaampi siinä vaiheessa. Olisi muuten aika älyttömän kova haku tuohon. No en tiedä, lähdetään simuloimaan. Tiedäpä, katsotaan tuleeko tuota postia meille. Talavitaukohan se on menossa, niin tammikuussa ei hirveästi pelata. Karamoko Dembeleä haluttaisiin lainalle. Lowa Dubai ei lähde Lowa Dubaille, pelkkä Lowa, niin ei sittenkään pakko ole rahoja käyttää. Tietenkin ilmaissiirto vähän houkuttelisi, jos sieltä joku äijä sattuisi tarttumaan. 2 vuoden laina haluaisi Rayo Vallecano. Onnistuu. Friedrichistä tuli tarjousta kans. Tämä on swap deal, että tarjoako oikeasti 6,7 miljoonaa. Willy Bolli. No ei todellakaan. Mennään vielä viikko eteenpäin. Katsotaan, onko meillä kaikki saumat mennyt sitten sahketta ilmaissiirtoäijää tuohon. Rafinha, CM, 80 overalli. Ei tule kyllä nousemaan tuosta mihinkään, mutta olisi se aika päällikköäijä sinne meille. Pitäisikö käydä neuvottelemassa Rafinhan kanssa sopparia? Tarvitaanko me keskikentälle ketään? Dembele muuten näköjään lähti lainalle. Okei, Spurssi näköjään tehnyt tarjouksen Felipestä. Lähtee sinne kauan päätteeksi. Annetaan mennä, miten meillä loppuu nämä sopparit. Annetaan Poldin lähtiä matkalle. Bonucci, Felipe, joo, ja Pekkeri. No ei oikeastaan varsinaisesti ketään sitä tarvii. No Bonucci, pitäisikö pistää tuosta Bonucci? Paljonko se tienaa se ukko? Bonucci tienaa tällä hetkellä kauesta 20 tonnia. Viikossa 20 tonnia. Pistää siihen se sama 20 tuohon 30. Krusiaalina haluaisi jatkaa 1 vuoden verran. Annetaan Bonuccille se 1 vuosi, joka päästää Felipe kuitenkin lähtemään. Sitten kurkataan se vielä se meidän CM-osasto täältä vielä, miltä se näyttää. Herran pitkään pois, joo. Sitten siinä on Möhövaldia Tolissoa. Meillä on tietenkin aika vahva tää. Aina ei se ollutko 7 viikkoa eikä 7 kuukautta, no ei se sitten loppukautta ole pois. Mutta kun pitkä loukki kuitenkin varvas poikki äijällä, tehdään sille Rafinhalle. Voitte sitten haukkoa, mutta kun en tehnyt mitään parempaa kauppaa, mutta rahaa ei tällä hetkellä valitettavasti ole. Importanttina lähteekö? No sehän kelepaa. Sehän voisi vaikka pari vuoden diili olla. Eikö? Kuulostaa erittäin hyvälle. Release closea ei tarvita. Palaakka ollut 86, niin voitaisiin riputtaa 80. No, ei nyt miljoonaa nyt. 100 tonnia allekirjoituspalaakkia. Katsotaan sitä ne tuumaa. No niin, sehän kelepaa Rafinhalle. Hyvää saatiin sieltä äijä sisälle. Sitten Augsburg. Käyvä Augsburgin simuloimassa. Player chatti, mitäs Podolski. Nää Podolski haluaisi pelata. Tähän simulointi päälle. Augsburgin pitäisi kaatua varmaan niin tällä taktiikallakin. No heitetään se Podolski, kun se niin kiltisti pyysi, että pääsisinkö mä pelaamaan, niin päästetään. Ja Evanderikin. Olikohan se sitten Evanderi, joka on se kuukauden sivussa, kun 7 kuukautta sivussa. Se en tiedä, saattoi olla. Kapieksi meillä käy tämän rosterin näköjään täällä. Oiskohan pitänyt jotakin lainamiehiä hammaa. Voi hyvä, ne aika kun ei hoksunut tuossa. Kyllähän sitä vielä tietenkin aikaa on. Lähetään näillä. Tuo miten Augsburgia vastaan käy. Mikäs täällä nyt on ongelmana? Miksi mä en näe taas se mitään ongelmaa? Tää on, niin kuin, tää on jollain tapaa tää peli on rikki. Se ei anna tästä simuloja. Näytä mulle mikä siinä on ongelma, niin minä vaihan sen miehen sieltä pois. Herran jumala. Joo. No tähän matsiin katsotaan se vaihtaa. Nyt varmaan koko nipuun ja meillä pelaa parhaat. No 1-0 voitetaan niisin maalilla. Loistavaa. Mä katsoo, ei täällä näe edes tuo
tuo enempää. Loistava homma kuitenkin, voitto Augsburgista, se on tärkeä. Ja Podolski totta kai suuttuu nyt, kun ei päässyt pelaamaan. Oisin minä kuule päästänyt, mutta joku tässä nyt meikäläiselle vittuili, ettei päässyt. Promeli tietysti tyytyväinen, että sai pelata. Kerrotaan sille, että ollaan ylipäätä siitä hieno mies. Ei meillä varmaan ole täällä transferhupisakkaan kovin paljon jo tosin tässä EM. Mä unohdin, että oliko meillä siellä mitään himmelistä, että tulisiko joku lainalle. Tuskin tulee. En jotenkin jaksa uskoa. Hei! Täältä tuli joku lainen jätkä. Mikä? En tiedä kuka tämä on, mutta CM kuitenkin. Ihan basic termeillä. Ihan puolen kauden mittainen. Ei oo paha hinta. Maksetaan suoraan tuo, niin saadaan joku äijä tuonne meille. Käydään vielä kurkkaamassa noin uudestaan noin CM. Sieltä vielä kova lenkko. Mä en muista kattoonko mä tätä jossakin vaiheessa. Short termit. Sekin, katsotaas mitä nää wage splitti. No 50-50. Lähtisikö sille? Sehän lähtee noin. Atalanta antaa sen meille 50-50 systeemille. Nyt saadaan, jos ne haluaa itse tulla, niin saadaan kaksi äijää lainalle tuohon keskikentälle. Auttaa meitä hyvin sitten jatkossa loppukautta koheen. Varsinkin kun on pari loukkia päällä. Sitten Mönchengladbachi. Ui, täällä olisi Bayern München ja Fenerbahce. Eli ei se lähdetä sitten simuloimaan Mönchengladbachi matsi alta pois. Heitetäänkö heti Sotartin tuohon kovaan paikkaan kentälle. Aika hyvän näköinen setti minun mielestä. Katsotaan antaako se meidän simuloi nyt tätä peliä. Ei. Sitä ihan niinku siis käsittämättömän perässä tämä homma. Ei se auta. Se pitää taas mennä tällainen ja katsotaanko tämä peli vaihtaa itse kentälle. 1-1. Armstrong tekee maalia. Neuhoussi sitten Mönchengladbachin maalin. Mennään tuohon vikaa päivälle. Mä en näe tekemään muutoksia. Pahoittelu tosiaan. Mä nyt menin niin sekaannuksi tämä homma, että nyt ette päässyt sillä tavalla vaikuttaa oikein. Promeelista vielä lainatarjous. Ja Ötspikka ei näköjään halua lähteä vieläkään. Ei onnistu. Ei onnistu Promeeli, sori. Möhövaldi tavallaan tekisi mieli luopua. Mutta kuitenkin meidän tilanne tällä hetkellä keskikentän kanssa ei ole tarpeeksi laaja. Ei ole leveyttä sen verran, että voitaisiin tässä vaiheessa tehdä mitään radikaaleja ratkaisuja. Aina me ollaan toisena sarjassa, herranjumala. Ja ei kyllä näy meidän ukkojen, on siellä Nijisi näköjään maalipörssissä. Sehän tarkoittaa sitä, että se on Allianz Arena vierasottelu, kärkikamppailu. Nyt on kyllä pakko sanoa, että nyt ei Poldi ehkä ihan natsaa, että hyppää tähän Bayernin pelin kentälle. Tai vaikka iso peli on, siinä on kyllä ihan oikeassa. Mutta aina pikkuinen antikliimaksi, kun pitäisi Allianzille Müncheniin päästä, niin täällä joku ihan höpöpöstä, niin jakseisi kahtoa, kun nää tulee jostain puuhapeteklubilta tänne mukaan. Manuel Neueri, totta kai Kroatia on tifona. Derbystari pallo, siinä lähtee tuomarin matkaa, joukkue tulee kentälle. Hugo Lloris meidän kipparina johattaa joukkueen jäälle, joukkueen nurmelle. On hieno tifo. Sitten pallo liikenteeseen Sanderson Parkilla. Päätyy komaan. Arturi debyytti. Oisko? En tiedä. Komaan. Komaan nyt on komalla tilaa ja sieltä löytyy Madisoni. Madisoni aika vaaran paikalta, mutta onneksi tällä kertaa todella hepponen ratkaisu. Jatko Armstrong. Ja siitä nyt menee pusat. Se, oi. Vielähän lähti vielä harhatta. Todella härskiä haki, mutta ei siinä kyllä ihan taitorita pusat. Sillä siinä tilanteessa Brömel viereen tolisko vanha Bayernin mies. Ampuu kohukoon. Aivan hirvittävä laukaus. Aivan käsittämätön. Huhhuh. Sieltä melkein puolesta kenttää. No en tiedä, 30 taisi lähteä yläputken kautta. Ja Manuel Neuer on voimaton sen laikaksen edessä. Olipa kaunis. Oliko jopa kauden maali? Upea maali. Tätä kelepaa kyllä ihastella. En paljon uskonut, kun tolisolla lähdetään kaukaa kokkele. Tais maalia kohden osutaan, mutta tulipa kyllä sitten tehtyä aivan käsittämättömän kaunis osuma. Lyhyessä tilassa, tai pienessä tilassa syöttelyä vaan pallolle Vandowskilla. Madison rokaa. Rokalla on nyt tilaa nousta. Sane jakaa Lewandowskille keskelle. Nyt näyttää erittäin vaaralliselta. Erittäin vaaralliselta, kun sieltä löytyy. Sieltä löytyy Madisoni. Lewandowski kyllä aika mahtavan playmakeripassi antaa siihen Madisonille. Ja ei voi kyllä mitään. Ei Madison toista kertaa erähdy tuosta samasta paikasta, mikä sille tarjotaan. Miten löytyy keskustasta noin paljon tilaa? Ei saa vaan blokattua noita syöttölinjoja. Ja Tolisso löytyy keskeltä nyt. Tolisso lähdetään uudestaan kokeilemaan sammaa. En tiedä, sieltä löytyy hyvin laajista pusat. Ja ei pusat. Pusat. Mihin sä laitat sen? Mihin sä laitat sen, herran jumala, sen pallo? Sen suhteen. Ja Madisonilta hätäinen syöttö. Promel katkoo sen ja jakaa pusat sille
Pusat. Ja pusat! Hyvin ensimmäistä meistä ohi. Vielä saa syöttää Möhvold! Möhvold! Ampu! No, laukaus ei ole kyllä kovin hävi. Se on kyllä Marja Neuerille. Nopeasti pelipallo vaan, Felipe. Ja aivan käsittämättömän huono syöt. Järkyttävä. Madison. Tuommosia ei saa antaa. Kislikoma vastaa Felipe. Tässä tietää, miten juoksukilpailussa käy. Ja sieltä löytyy Marisoni, joka ei osu tyhjään maali. Siinä kyllä säästettiin toista kertaa. Marisonille ei tuota tilaa anneta, tai neljättä kertaa. Komaan. Rauhansa ottaa, ja oi, siinä mennään vähän vanhaan aikaiseen Cuadrar. Cuadrar jakaa Marisonille. Marison. Oi, oi, ei saa löytää tältä. Oi, miten se meni tuosta läpi, herran jumala, Loris. Herran jumala. Turha vaaran paikka. Olisi pitänyt saattua. Ja nyt niis. Anna mennä niis. Siellä Belgia ihme. En muista, ootko Belgiasta, mutta tee maali joka tapauksessa. Ei taida kereitä siihen koskemaan pallo. Ei. Se pieni kosketus, mutta Neuer on liian lähellä. Kimi. Onko Kimi aloittanut penkiltäko? Nyt vasta ensimmäistä kertaa minun mielestä koskee pallon. Madison nyt tulee aivan liikaa tilaa ja se on Lewandowskilta tyly ratkaisu. Annetaan se tilaa tuohon. Nyt kyllä tuntuu, että Loris ei saa silmiä kiinni. Ei ole ihan ehkä täydessä formissa selkeästi tässä pelissä. Onhan se aika hyvältä tontilta. Tuo laukas ei sille voi mitään. Nyt jännä nähdä, että miten Bayern reagoi tähän, kun ne nyt johtaa. Varmasti kuitenkin joukkue on sen verran ylivoimainen, että maaleja he haluaa. Mutta nyt on kyllä pystytty myös osoittamaan se, että Berlin on tällä kaudella tarpeeksi vaarallinen rokottaakseen vastustajan virheistä. Ja siitä haetaan hyvä, loistava. Meijerfer, keskittä ja anna mennä. Ei. Ei ihan kerkeä päinen väliin Lodi vasta Meijerfer. Sitten otetaan Prömeli pois kentältä myös Hotartti tuonne. Katsottamaan, että mikä on toisen uuden miehen kyky ratkoa pelejä tämmöisessä tilanteessa. Nyt sitten ei saa antaa näitä. Ja sieltä Felipe loistaa vaan. Nyt oli Felipeltä uskomatonta puolustustyöskentelyä ja saman tien kyllä antaa tilanteen takaisin Komanille. Jai, miten auki Lewandowski tilanneksi sivuverkko pölähtää, vielä ollaan. Nyt ei oikein tiedä, mitä tekee. Pusats. Heistä löytyy Avoni. Sotar. Ja Sotar rampu. Aivan hyrvittävä laukaus Sotardin debyytissä. Uskomaton veto. Yliajalla mennään jo, harmi kun ei maalia nähdä uudestaan, kun painoi jo X, mutta olipa ihana tasoitus. Aivan. Nyt on sitten Münchenissä hiljasta kuin hautajaisissa. Olipahan päätös ottelulle. Aivan hävytön laukaus. Pisteen päässä ollaan, voitolla menty ohi. Ei se mitään, saadaan erittäin jännittävä loppukausi. Sotartti on tietysti tyytyväinen, että pääsi pelaamaan ja me ollaan tietysti tyytyväisiä, että Sotartti pääsi painaa aika unelmakaapi. Tähän me kuitenkin pistetään nyt jaksopakettiin. Voin melkein luvata, että ensi jaksossa pelataan Fenerbahçea vastaan. Toisaalta meillä on kausi sen verran mielenkiintoisessa vaiheessa, kun me ollaan toisena ja vielä taistellaan mestaruudesta. Pystyttäisikö me kampeamaan Bayernin ylivalta tuo dynastia pois sieltä kärkipaikalta? Joten sinällään Dortmundi olisi erittäin kiinnostava ja olisi erittäin kiinnostava myös keskittyä ennemmin tähän liigaan. Mutta toisaalta Eurooppa-liigassa Fenerbahçe todella mielenkiintoinen vastustaja. Kommentoikaa mitä me tehdään, tykätkää jos haluatte nähdä lisää. Mä yritän tehdä näitä jaksoja mahdollisimman ripiästi. Tilaa kanava, jos tästä tehnyt vielä. Nyt on sopiva hetki hypätä tähän Union Berlinin bandwagoniin mukaan. Se on mun osalta. Kiitos ja moi!